hyvä yleisö, lämpimästi tervetuloa TYKS-tutkija hoitaa yleisöluentosarjan tilaisuuteen, joka on tällä kertaa aivoviikon luentotilaisuus. Mukava nähdä teidät näin runsaslukuisena täällä. Toivottavasti loput teistä mahtuivat tähän meidän toiseen pienempään luentosaliin tuossa pienen matkan päässä. Asia aivoista aivoviikolla. Meillä on kolme korkeatasoista luentoa tänään ohjelmassa. Ja teillä on tilaisuus todennäköisesti yhteen tai kahteen kysymykseen luentojen välillä. Me emme valitettavasti voi vastata mihinkään henkilökohtaisiin sairauksia koskeviin kysymyksiin, että kaikki kysymykset ja vastaukset pelkästään yleisellä tasolla sitten. Lämpimästi tervetuloa vielä kerran. Minun nimeni on Risto Roine, olen TYKS Neuro toimialueen johtaja ja neurologian professori. Ja minulla on ilo ja kunnia johtaa puhetta tässä tilaisuudessa. Ensimmäisen luennon pitää neurologian professori Seppo Soinila. Ja aiheena on, miltä aivot näyttävät magneettikuvauksen, mikroskoopin ja tietokoneen näkökulmat. Ole hyvä, Seppo. Hyvää iltaa. Mä yritän kertoa täällä, miltä tämä meidän tärkein pääomamme kallon sisällä aivot näyttää. Ja minkälaisin menetelmin me voidaan aivoja tutkia nykyään. Eli saada käsitystä siitä, miltä terveet aivot näyttää. Toki lääkäreinä meitä kiinnostaa aina tilanne silloin, kun on joku hullusti oire tullut äkillisesti tai vähitellen. Mutta minun esitykseni oikeastaan on pohjustusta näille tuleville esityksille, jotka koskee tiettyjä sairauksia ja sairausryhmiä. Pääpaino puheessani on siis, miltä normaalit terveet aivot näyttävät, mutta käytän kyllä tiettyjä sairauksia ikään kuin esimerkkinä siitä, miten näitä menetelmiä käytämme. Kuuluuko peräpenkille? Nyt tässä on äänentoistossa jotain. Jos ei peräpenki kuule tätä puhetta, niin tässä on kaksi kumpaa, kunhan mä nyt puhuisin sitä. Onko tämä parempi? Saadaanko me volyymiä? Saataan sitten, mä otan tämän käsin mikrofonin. Kuuluuko tämä paremmin? Kuuluuko tämä paremmin? Kuuluuko? Peräpenkki, käsiä ylös. Toiseksi viimeinen penkki, käsiä ylös. No, kuuluuko tämä? Ei kuulu. En mä pysty tämän kovempaa puhumaan. Joo, kuuluuko tämä? Ei kuulu. Jos me voitaisiin saada sieltä toisesta salista tekninen tuki tänne hetkeksi, niin koitetaan, saataisiko lisää volyymia.
Täällä ei ole nyt teknistä tukea paikalla. Kuuluuko tämä? Kuuluuko? Kuuluuko? Ei kuulu. Tämä on nyt tuolla lähellä mun kieltäni jo, että jos ei eturiviin tämä kuuluuko täältä naurettaa. Kuinka moni kuulee tämän äänen? Kuinka moni kuulee puheen? Ai, tämä oli vaan tämmöinen herätysjäynä, kiitoksia. Mä yritän pitää aivoni virkeinä tämän jälkeen. No niin, eli kelaamme alkuun. Samalla kelaan kelloni alkuun. Mulla on puoli tuntia aikaa kertoa teille, miltä aivot näyttää. Käsittelen lähinnä terveen aivon kannalta tätä asiaa, mutta käytän esimerkkinä kyllä tiettyjä sairauksia, koska me lääkärit tietenkin arvioimme potilaita. Eli tilannetta silloin, kun tilanne on jollakin tapaa epänormaali. Neurologin työkenttää on hermosto, keskushermosto, jonka osa aivot on selkäydin. Sitten on ääreishermosto ja myös lihaksisto kuuluu meidän työkenttään, mutta tänään siis nyt vaan aivoista. On hyvä pitää kuitenkin mielessä, että aivot eivät yksin tee mitään, vaan ne välittävät käskynsä selkäydintä ja ääreishermostoa pitkin lihaksiin ja saavat informaatiota tuntoaistimuksesta ja muista aisteista, joita sitten käsittelevät. Aivot näyttää tältä. Se on noin 1300 grammaa painava elin kallon sisällä. Miehillä hiukan isompi kuin naisilla sen takia, että miesten pää on hiukan isompi kuin naisten pää. Onko tästä lisäkoosta mitään hyötyä? Siitä on kiistelty. Tiedetään, että aivopuoliskoja yhdistävät radat on naishenkilöllä isommat kuin miehellä. Joku on selittänyt tällaisen, että nainen pystyy tekemään samaan aikaan vaivatta 7 asiaa, kun mies pystyy tekemään enintään 2. Aivojen pinnalla on uurteita. Se on hyvin vahvasti poimuttunut. Sekiokauden alussa se on hyvin siläpintainen pallo, mutta kehityksen kuluessa se pinta lisääntyy ja muodostuu näitä poimoja ja niiden väliin uurteita. Näiden uurteiden perusteella aivot voidaan jakaa eri lohkoihin. Tässä on keskusuurre. Näkyykö tämä nuoli sinne perälle asti? Liikkuu tuolla. Hyvä. Ja tässä on siis otsalohko, tässä on päälakilohko, tässä on toinen keskeinen uurre, sylviuksen uurre nimeltään, ja sen alapuolella on tämä karvalakin läppää muistuttava osa, joka on ohimolohko, ja se tänne taakse jää takaraivolohko. Me tiedetään kohtalaisen tarkkaan, minkälaisia toimintoja kukin lohko niin kuin säätelee. Kuuloaistimus on täällä ohimolohkossa. Leikekeskukset otsalohkon takaosassa, työmuisti paljolti täällä otsalohkon syvemmissä osissa, tuntoaisti täällä päälakilohkossa ja näköaisti täällä takaraivolohkossa. Jos aivot halkaistaan keskeltä kahtia, niin siellä näkyy aivojen syvät osat, jotka on hyvin tärkeitä autonomisten tahdosta riippumattomien toimintojen säätelyssä. Ja aivorunko, jossa sijaitsee elintärkeitä toimintoja, hengitystä, verenkiertoa, vireystilaa, tajuntaa säätelevät keskukset. Sekä pieni nappulaherneen kokoinen aivolisäke, joka on keskeinen hormonierityksen säätelyn kannalta. Tässä sivukuvassa pelkistää pikkuaivot ja tuossa ne näkyy leikattuna keskeltä kahtia, siis keskeinen hienomotoriikan säätelykeskus. Tässä lyhyesti sanottuna aivojen tärkeimmät osat noin paljain silmin katseltuna. Jos aivoja sitten viipaloidaan
joko magneettikuvauksen tai tietokonetomografian keinoin tai niin kuin aikanaan aivojen rakenne alkoi selvitä vasta, kun aivoja ihan fyysisesti alettiin viipaloida. 1500-luvulta alkaen tutkijat viipaloivat vainajien aivoja ja sai selville sitten muun muassa sen, että aivojen pinnalla on tämmöinen harmaan aineen kerros. Ja nyt me tiedetään, että se on se kerros, jossa pääasiassa tämä aivojen tiedollinen käsittely tapahtuu. Aivojen syvissä osissa on myös tämmöisiä harmaan aineen tärkeitä keskuksia, jotka säätelee liikkeitä, tuntoaistia, tunteita muun muassa. Ja tässä esimerkiksi näkyy hippokampuksen poikkileikkaus, hippokampus, aivoturso. Suomennettuna on siis se osa aivoja, jota kautta kaikki tärkeä tieto menee muistiin ja jota kautta se haetaan muistista. Aivot on varsin hyvin suojattu kolminkertaisessa pussissa. Tässä on pinsateillä nostettu esiin ovakalvo, ulomainen aivokalvo, joka on tuommoinen pergamenttimainen, hyvin sitkeä, suoraan kallon luun alla. Ja sen alla näkyy toinen kalvo, lukin kalvo, jonka alaisessa tilassa on aivoselkäydin neste ja siellä samassa tilassa risteilevät aivojen verisuonet. Ja ihan aivojen pinnalla on sitten vielä tämmöinen seittimäinen ohut kalvo, eli hyvin pakattu tuote. Toinen suojamekanismi on se, että aivot kelluu nesteessä. Tässä kaikki tämä ruskea sekä aivojen että selkäytimen ympärillä on aivoselkäydin nestettä, jonka erittää verisuonisykkyrä täällä syvällä aivokammioissa. Aivokammiot on kuvattu tähän kuvaan tummemmalla ruskealla, jotka on yhteydessä toisiinsa, ja aivoselkäydin neste siis tihkuu verisuonista tänne kammiojärjestelmään, kiertää siellä, tulee tiettyjä reittejä ulos ja ympäröi nestevaippana koko aivot ja selkäytimen. Ja kun jotkut teistä on ollut aivoselkäydin neste näytteen kokeessa, niin se näytehän otetaan täältä alaselästä ja se perustuu juuri siihen, että se sama neste kiertää ympäri koko selkäytimen, ei tarvitse mennä tänne aivoihin sisälle. Ja sitten lopuksi tämä aivoselkäydin neste imeytyy laskimokiertoon, joka tähän osa siitä on tähän merkitty sinisellä. Sen määrä on noin 1,5 desilitraa ja se vaihtuu 3 kertaa joka vuorokausi. Eli siinä on jatkuva huuhtelu päällä sitä kautta, kun aineita poistetaan ja toiselta puolen sitä kautta saadaan myös diagnostista tietoa siitä, onko aivoissa esimerkiksi tulehdusreaktio meneillään. Mun luennon aihe siis, miltä aivot näyttävät 3 näkökulmasta, magneettikuvauksen, mikroskoopin ja tietokoneen näkökulmista. Tosiasiassa tässä on nyt kuva nykyaikaisista kuvantamislaitteista, magneettikuvauslaite tässä oikealla, tietokonetomografia, kerroskuvauslaite vasemmalla, vähän samannäköiset laitteet, niissä on tämmöinen pyöreä onkalo, olo, johon henkilön pää työntyy, kun hän makailee tässä lavitsalla. Sitten kuvataan tietokonetomografia, kerroskuvaus käyttää röntgensäteitä, niitä otetaan eri suunnista lukematon määrä ja tietokone rakentaa niistä kuvan. Magneettikuvaus perustuu siihen, että aivojen eri osat käyttäytyy hiukan eri tavalla, kun ne viedään voimakkaaseen magneettikenttään, jota häiritään. Tämä tekniikka on hyvin monimutkainen, enkä vaivaa sillä teitä, enkä myöskään itseäni tänään. Mutta se ehkä teitä kiinnostaa, että magneettikuvauksessa siis ei käytetä säteilyä. Siinä käytetään voimakasta magneettikenttää, joka on ihmiselle vaaraton. Tuossa jo aikaperspektiivejä hiukan valaisin, siis aivojen katselu, tarkastelu paljain silmin alkoi joskus 1500-luvulla renessanssin aikana.
1600-luvulla keksittiin mikroskooppi ja vasta 1850-luvulla ruvettiin tutkimaan aivojen rakennetta mikroskoopilla. Siitä hetken kuluttua pari kuvaa. Nämä laitteet, tietokonekerroskuvaus tuli käyttöön 1970-luvulla, ensimmäiset magneettilaitteet 1980-luvulla ja sen jälkeen laitekehitys, tekninen kehitys on ollut erittäin nopeata. Ja kohta näyttää esimerkkejä, mitä kaikkea me pystytään elävän ihmisen aivoista näkemään. Tässä oikealla on nyt magneettikuva elävän ihmisen aivoista ja huomaatte, että se vastaa hyvin pitkälle tarkinta anatomista kaavakuvaa, mikä on ollut tiedossa aivojen rakenteesta jo vanhastaan. Samat rakenteet löytyvät, isot aivot, niiden poimut, aivorunko, aivolisäke, pikkuaivot ja niin edelleen. Tarkimpien nykyaikaisten magneettilaitteiden erottelukyky on noin millimetrin luokkaa. Magneettikuvaus samoin kuin tietokonekuvaus on viipalekuvauksia, eli aivot kuvataan kerros kerrokselta ja näistä rakennetaan kuvasarja, johon tähän on valittu muutamia. Yleensä niitä on normaali käytännössä parisen kymmentä. Ne voi olla paksuudeltaan erilaisia, ihan tarpeen mukaan senttimetristä puoleen senttiin pariin millimetriin. Tässä on terveen 30-vuotiaan miehen aivoja eri tasoilta alhaalta ylöspäin. Siinä näkyy pikkuaivot, aivorunko, päälakilohko, takaraivolohko ja sitten mennään ylöspäin, niin siellä näkyy näitä liikesäätelykeskuksia, tyvitumakkeita, joista kollegat myöhemmin tänään puhuu. Näkyy nämä aivokammiot, aivouurteet ja sitten erottuu tämä harmaa aine, joka nyt tässä on oikeasti harmaata, ja valkea aine, eli nämä hermoratojen osuudet, jotka tässä nyt ei ole ihan valkeita, mutta vaaleampia kuin tämä kuorikerros. Tässä on esimerkki siitä, minkä tapaisia häiriöitä me voidaan näillä menetelmillä saada näkyviin. Tässä on verenvuototapauksia ylärivissä. Huonosti hoidettu verenpainetauti saattaa johtaa siihen, että aivosuoni ratkeaa. Ja tämä valkoinen alue tässä on noin 4 sentin läpimittainen vuotoalue, josta tämä potilas kuitenkin toipui varsin hyvin. Tässä oli 18-vuotias lukiolainen. Huomaatte, että tämä ei ole ihan symmetrinen tämä kuva, vaan täällä oikealla näkyy tämmöinen tumma sirppi. Siinä pari vaaleata kohtaa. Kaverit oli 3 viikkoa aikaisemmin ollut pikkusen juhlimassa. Eivät muistaneet ihan tarkkaan, mitä tapahtui, mutta joku sai päähänsä, että ruvetaanpas pelaamaan amerikkalaista jalkapalloa. Tiedätte semmoisen soikean pallon, jota heitellään ja sitten menee suojuksin varustetut äijät isoon kekoon. Tämä on minun käsitys amerikkalaista jalkapallosta. No niillä ei ollut amerikkalaista jalkapalloa, joku löysi tiilen ja ne alkoi heitellä sitä tiiltä. Kaveri sai tiilen päähänsä ja siitä kovan kalvon alaisen vuodon. Hän tuli lääkäriin sen takia, että opettaja oli koulussa ruvennut moittimaan, että poika ei taida olla mukana, on vähän keskittymisvaikeuksia ja muistihäiriöitä 18-vuotiaalla ja kuvaus paljasti todellisen syyn. Hänet leikattiin kohtuullisen nopeasti ja hän toipui täysin, kirjoitti ylioppilaaksi ja jatkaa opiskeluja. Tässä on hiukan vakavampi tilanne, jossa näkyy tämä valkoinen hämähäkkimäinen kuvio, joka on tuoretta verta siellä lukin kalvonalaisessa tilassa. 48-vuotias rouva oli keittiöhommissa, nosti painavaa paistinpannoa yhtäkkiä, kova päänsärky ja siitä ensiapuun ja kuva paljasti syyn. Tässä alarivissä on magneettikuvia. Tässä on 25-vuotias nainen, jolla oli vähän raaja kömpelyyttä ja syyksi paljastui tällainen tulehduspesäke, joka sitten osoittautui MS-lakiksi. Nämä kaksi kuvaa on samasta päästä samaan aikaan otettu ja siinä oli vähän iäkkäämpi henkilö, tuli oikeanpuoleisen raajaoireen vuoksi ja kuvassa näkyy runsaasti poikkeavia alueita, kaikki nämä valkoiset,
jolloin päivystävä neurologi arvelee, että onko ne ollut siellä pitempään vai onko niistä joku kenties tuore aivoinfarkti. Nykyisillä tekniikoilla pystymme erottamaan tuoreen hapenpuutteesta johtuvan vaurioalueen, joka näkyy tässä, niin sanotulla diffuusiokuvantamistekniikalla, jolloin todetaan, että nämä muut on hänellä vanhaa, mutta tässä on ainoastaan nyt se tämän päivän ongelman syy. Nämä oli siis poikkeuksellisia tiloja, ja takana oli joku sairaus. Aika usein, kun otamme kuvan ihmisen päästä, sieltä löytyy jotain poikkeavuutta. Mitä tarkempi laite, sitä useammin löytyy jotain, joka poikkeaa normista, keskimääräisestä rakenteesta. Tässä on muistaakseni 70 ikävuoden tienoilla oleva rouva, jonka päästä löytyi tämmöinen valkea nappula. Hän oli tullut ohimenneen raajaheikkouden vuoksi päivystykseen. Tämä valkea nappula on meningioma, aivokalvon hyvänlaatuinen kasvain, jolla ei ollut mitään tekemistä tämän hänen oireensa kanssa, mutta se löytys on normipoikkeama. Me seurattiin häntä vuoden ja se ei kasvanut siitä mihinkään, se ei aiheuttanut hänelle mitään oireita eikä sille tarvitse tehdä mitään. Tässä on toinen, hiukan nuorempi potilas, jonka pään kuvassa äkkiseltään tulee kiinnittää huomiota, että tästä alueesta ikään kuin jotain puuttuisi verrattuna tähän vastapuoleen. Ja siellä toden totta oli tämmöinen nesteen täyttämä ontelo, jonka nimi on arachnoidaali kysta, siis suonikalvon alainen nesteontalo, joka hänellä on ollut koko ikänsä todennäköisesti syntymästä lähtien tai ehkäpä jo ennen. Eli niin sanotut valuvirheet, pienet poikkeamat keskimääräisestä rakenteesta on yllättävän yleisiä. Tämä ei tule aiheuttamaan hänelle mitään ongelmia koskaan, eikä sille tarvitse tehdä mitään. Ainoa, mitä sille tarvitsee tehdä, on tämä. Jos tohtori unohtaa kertoa poikkeavasta löydöksestä, niin kuin tiedätte, niin nykyään kansalainen pääsee Omakannasta katsomaan näitä lausuntoja jollakin viiveellä ja rupeaa ihmettelemään tätä terminologiaa, niin silloin meidän velvollisuus on kertoa, että tässä on hyvänlaatuinen asia, mutta siitä ei tarvitse murehtia. Me pystymme myös kuvantamaan aivoverisuonia. Tässä kuvassa on verisuonet saatu näkyviin. Itse aivokudos on siellä, vaikkei se näy. Tämä suonipuusto näyttää täysin normaalilta. Tässä kuvassa taas huomaatte, että kun katsotaan aivoja alhaalta päin ja nämä punaiset normaalit verisuonet siellä on eroteltavissa tietokonekuvauksessa, mutta tuossa kohtaa on ylimääräinen pallukka. Tämä on juuri sen potilaan aivosuonikuva, joka sai kovan päänsäryn keittiöhommissa, jonka kuvan näytin äsken. Eli tämä pallukka oli vuotanut verta sinne lukinkalvon alaiseen tilaan. Tämän kuvasarjan tarkoitus nyt tässä on vain osoittaa, kuinka tarkkaan nykyisellä menetelmillä pystytään paikallistamaan suonten poikkeavat rakenteet ja sitten kohdistaa se hoito oikeaan kohtaan. Tässä kuvassa nähdään tuloksia siitä, että paitsi rakennetta, eli mikä se aivojen rakenne on, niin me pystytään arvioimaan myös aivojen toimintaa ja ennen kaikkea meitä kiinnostaa, miten aivoverenkierto toimii. Jos ihmisellä annetaan varjoainetta suoneen, joka kulkeutuu verenkierron mukana aivoihin, ja otetaan peräkkäin lukemattomia kuvia, nähdään, miten se varjoaineen ilmestyminen kuvatasoon kertoo siitä, kuinka tehokasta verenkierto sillä alueella on. Jos siellä olisi pysyvä vaurio, niin vertahan ei tietenkään kiertäisi. Silloin siltä alueelta verivolyymi olisi poikkeava. Tässä näin ei käynyt, eli verivolyymi näytti olevan normaali. Veren kierto näytti aika normaalilta, mutta sitten herkinnätyllä tekniikalla, kun mitattiin tämän varjoaineen keskimääräistä kauttakulkuaikaa jollain tietyllä alueella, niin huomataan, että täällä
toisella puolella näkyy vajausta, joka tähän nyt on merkitty sinisellä värillä. Rakenne on säilynyt vielä kunnossa, mutta verenkierto on vajaa. Tällainen potilas hyötyy liuotushoidosta niin kuin tämäkin, tuli ajoissa päivystykseen ja toipui täysin ennalleen. Nykytekniikoilla pystytään myös mittaamaan paitsi näitä aivokudoksia, aivosuonia, niin myös niitä hermoratoja, jotka yhdistää aivojen eri osia. Se radastohan on hirvittävän tiheä, ja jos se kaikki laitetaan yhteen kuvaan, niin me saadaan tuollainen punkkarin näköinen pää. Siinä eri värikoodeilla voidaan matemaattisesti, siis tietokoneen laskemana, koodata eri suuntiin kulkevat säikeet. Ja tästä sitten tehdään johtopäätöksiä, onko aivoissa vikaa vai ei. Tämä on niin kuin itsestään selvää, että kun näitä on näin tiheässä näin paljon, niin se ei välttämättä paljasta meille kaikkea, mutta me voidaan nykyisellä tekniikalla poimia sieltä haluttujen aivoalueiden väliset yhteydet. Tässä esimerkiksi on aivoverenkiertohäiriön kannalta keskeinen ratayhteys, joka yhdistää puheen ymmärtämisen, kuulon kuulemisen jälkeen ja puheen tuottamisen. Tämä punainen radasto, sillä on oma nimensä, niin vaurioituu joskus aivoverenkiertohäiriössä ja siitä seuraa afasia, puheen tuottamisen vaikeus. Kun afasiaa kuntoutetaan, niin voidaan jopa seurata, tämä ei ole vielä yleisessä kliinisessä käytössä, mutta tutkimuskäytössä on osoitettu, että voidaan jopa seurata, että tämän radan toipuminen, eli se paksunee, jos ei nyt ihan lähes entiselleen, niin kuitenkin lähtötilanteesta selvästi kuntoutuksen myötä. Pystymme myös kuvantamalla tutkimaan aivojen aineenvaihduntaa. Mitä tiheämmin joku aivojen alue toimii, sen enemmän se käyttää sokeria. Aivot käyttää sokeria siis ravintonaan. Ja mitä tiheämpi sokerin vaihto on, niin sen aktiivisempi on aivo. Tässä on terve aivo, jossa aktiiviset alueet näkyy punaisena ja keltaisena. Siinä on muistisairaan potilaan aivot, jossa on selvästi vähemmän tätä punaista väriä, eli aivot toimivat kauttaaltaan erityisesti täällä ohimolohkojen alueella hitaammin. Nykyään on myös käytössä tekniikka, jolla voidaan näyttää, paljastaa poikkeavat valkuaisaineet, joita kertyy Alzheimer-potilaan aivoihin. Tässä näkyy punaisella. Tai voidaan tutkia liikejärjestelmän kannalta keskeistä tyvitumakejärjestelmää. Tässä on osoitettu dopamiinivälittäjäaineen, joka on keskeinen liikkeen motoriikan säätelyssä oleva välittäjäaine. Sen liikennettä tyvitumakkeissa ei huomaa tätä toisella puolella. Se on pikkusen pienempi ja vähemmän keltainen kuin täällä toisella puolella. Ja tässä on alkava Parkinsonin tauti tällä potilaalla. No, sen lisäksi, että nähdään rakenteellisia poikkeavuuksia, niin me voidaan saada lisätietoa nykyisillä tekniikoilla siitä ylipäätään, miten terveen ihmisen aivot toimii. Kun ihminen tekee jotain pyydettyä tehtävää, tässä tapauksessa tehtävä oli hyvin yksinkertainen, maiskuttele suuta. Ihminen maiskuttelee suuta, niin suun motorinen alue aktivoituu, samoin tietysti vastaava tuntoalue molemmin puolin, huulten alue aktivoituu. Ja se kaikki näkyy täällä niillä alueilla, jotka vastaavat näiden rakenteiden hermotuksesta. Tämä on siis ihan normaali tilanne. Tässä on kuva siitä, mitä tapahtuu, kun ihminen kuuntelee musiikkia. Aivot aktivoituu hyvin laaja-alaisesti, ei pelkästään kuuloalue tai muistialue tai tunnealueet, vaan hyvin monet muut. Mikä on hyvin mielenkiintoista on se, että voidaan nykyään jopa osoittaa, mikä on se alue, kun ihminen kuulee tutun kappaleen verrattuna johonkin, mitä hän ei tunne. Tietty alue aktivoituu. Ja tämä selittää esimerkiksi sen, että tämä sattuu olemaan sellainen alue, joka Alzheimerin taudissa säästyy huomattavan kauan.
ja selittää siis sen, että Alzheimer-potilas tunnistaa vanhat musiikkikappaleet yllättävän hyvin. On jopa tutkimuksia, joissa on verrattu terveen ihmisen aivoaktivaatiota tilanteessa, jossa hän kuuntelee Mozartin musiikkia verrattuna tilanteeseen, jossa hän kuuntelee Beethovenin musiikkia. Ne aktivoi hiukan eri alueita. Eli tällä tarkkuudella voidaan osoittaa erilaisia aivotoimintoja. Tuossa otsikossa oli myös mikroskoopin osuus haluttu ottaa mukaan meidän käsityksemme aivojen rakenteesta nojaa kyllä aika paljolta siihen työhön, minkä espanjalainen laivastolääkäri Santiago Ramonica Haltassa oikealla 1850-luvulla teki. Hän onnistui värjäämään aivoleikkeitä hopeasuoloilla, jolloin nämä hermosolut, toiminnalliset yksiköt, värjäytyivät tummiksi. Hän käsin piirsi mikroskoopista tässä tapauksessa hippokampuksen rakenteen, joka vastaa huomattavan pitkälle sitä, mitä parhailla mikroskoopeilla nykyään voidaan kuvata. Tässä oli hänen piirroksiaan eri ikäisen lapsen aivokuorelta. Siinä vastasyntyneellä on aika harvassa näitä neuroneita. Kuukauden, 6 kuukauden ja 2 vuoden iässä itse asiassa hermosolujen määrä ei juurikaan muutu, mutta tämä säikeiden määrä muuttuu. Eli se, mistä hän sai itse asiassa Nobelin palkinnon aikanaan, niin oli se, että hän ymmärsi, että hermosolut, toiminnalliset yksiköt, muodostaa verkostoja. Ja nämä ovat aivojen toiminnallinen perusta. Hermosolujen määrä, joka sekin aikana kasvaa voimakkaasti, niin sehän ensimmäisen vuoden aikana alkaa jo vähetä. Se on osa tervettä ikääntymistä. Jokaisella teistä on tästä salista lähtiessänne parisataa hermosolua vähemmän kuin tänne tullessanne. Hermosolut on täysin ihan normaali ilmiö, eikä johdu siitä, mitä minä sanon. Hermosolut on hyvin monimuotoisia. Tässä on muutama esimerkki. Ne voi olla hyvin haarakkaisia tai hyvin yksinkertaisia. Ne kontaktoi toisiinsa synapsin liitoksen välityksellä, jossa sähköinen purkaus saa aikaan välittäjäaineen vapautumisen, joka puolestaan siirtyy naapurisoluun ja saa uuden sähköimpulssin aikaan. Eli aivojen toiminta tietyssä mielessä on sähkötoiminnan ja kemiallisen toiminnan yhdistelmä. Näitä synapseja liitoskohtia voi olla tuhansia yhdellä neuronilla hermosolulla, niin kuin tässä kaavamaisesti tai tässä mikroskoopissa nähtynä. Ja nykytekniikoilla me voidaan osoittaa eri välittäjäaineet eri väreillä. Tässä on vasemmalla noradrenaliini-niminen välittäjäaine ja asetyylikoleini, pitoiset hermosäikeet, jotka siihen kontaktoituvat. Ja vastaava kuva sitten pikkuaivoista, jossa on useita välittäjäaineita. Jos samanlainen värjäys tehdään aivokuorelle, joka on siis tämä tiedonkäsittelyn tärkein kerros tai osa, niin tilanne on aika kaoottinen. Niin kuin huomaatte, tästä on hyvin paha mennä sanomaan, minkä värinen hermosolu ja minkä värinen haarake on minkäkin solun kanssa tekemisissä. Ja tästä johtuu, että käsitys siitä, miten aivot toimii, niin perustuu enenevässä määrin tietokonemalleihin. Tässä oikealla on yksi sellainen tietokoneen piirtämä malli, jossa on tietty toiminto, vaikkapa puheen ymmärtäminen tuossa keskuksessa punaisella pallukalla. Se tulee korvasta tietysti ensin äänenä ja sen jälkeen siihen liittyy äänen analysointi, muistikuvia, vertailua, joskus jotain motorista toimintaa, eli lähes koko aivokudos aktivoituu. Enää emme voi siis puhua puhekeskuksesta tai motorisesta keskuksesta tai näkökeskuksesta pelkästään, vaan useimmissa tapauksissa aivot aktivoituvat kokonaisuutena tosin hiukan eri intensiteetillä eri tapauksissa.
No, mitä me voimme tehdä, että tämä hieno kapistus palvelisi meitä mahdollisimman paljon. Aivoviikon aikana on tilaisuuksia, joissa on tuotu esille, että omilla elintapavalinnoilla voi vaikuttaa aivosairauksia ehkäisevästi, aivojen hyvinvointia lisäävästi. Ja siitä huolimatta, että vaikka 20-vuotiaalla on aivot tämännäköiset, uurteita ei juurikaan näy, ja kallo-ontelo näyttää aika täydeltä, 58-vuotiailla siellä on jo ajan hammaspurrut, aivoainetta vähenee, nämä on kaikki terveitä henkilöitä, mitä mä tässä näytän, ja se näyttää selvästi kuvassakin erilaiselta. Tässä oikealla 80-vuotias täysin virkeä henkilö, omatoiminen ja harrastaa aktiivisesti, aivot hiukan kuluneen näköiset, mutta ei haittaa, kun ne on muuten terveet. Kiitoksia.